Kapuluja. Да заебал, понял я, понял! Вон он, сука! Tää on helvettiä. Vittu se tuli kunnon kasa. Onko heavy please? Äijä vähän otti luotin. Mä kuolin yli 2 osu. Taikka mulla ei tullut mitään suojaakaan. Ai vittu, mä kuolin seuraavaan hittiin mun chesti. Koska vaan lähtee menemään. Niin. Ei mulla riitä panokset tappaa tota. Mun pitäis saada... Mutta eihän sillä voi olla paljon enää HP:tä. Vittu sitä hammuttu ihan vittu. No ei voikaan, mut ongelma tässä on se, että... Mulla kurit ei mene läpi sitä. Nyt se varmaan tulee hakemaan. Siihen se kuolikin. Oho! Kiva. Nyt ihan paskana toi maassa. Vittu mä lähden kyllä vittu. Mä kriidaan taas johonkin. Ei ollut takilla lahaa. Oli sillä Mut se ei ollut hammeri. Ei, mutta on tarvii siihen tehtävää tuon punaisen lätsä. Sit hammeri ei mun mielestä edes saa pois siltä. Kyllä se minusta pitäis saada. Ei se ainakaan silloin kun mä pelasin, niin se on... Käynkö vielä katsoa? Ei. Kun se on randomilla se hammeri sillä luutte. No kun silloin kun mä katoin melee-slotista, niin... Hetkinen, mitä vittua, kenet mä pelaajan tapaan? Se on varmaan se ensimmäinen, kuka siinä juos, en mä tiedä. Niin, voi olla. Siinä aukealla kulkussa. Niin olikin joo. Niin. Sitä mä en luutanut. Jaa. Deltapodi 1673, Absolute Armored 560. No, kova.